Tervetuloa implanttikirurgian ja protetiikan RE-live-kurssillemme. Kokeneet erikoishammaslääkärit käyvät kattavasti läpi tutkimustietoon perustuvan hoitojen suunnittelun ja päätöksentekoprosessin ainutlaatuisella live-kurssillamme taltioidun materiaalin avulla. Kurssilla havainnollistetaan esteettisen alueen implanttihoidoissa onnistumisen keskeisimmät toimenpiteet sekä kirurgian että protetiikan osalta 5 potilastapauksen avulla. Kokenut hoitotiimi opastaa sinut implanttihoidon vaiheiden läpi selostaen toimenpiteet, käytetyt instrumentit ja menetelmät sekä tieteellisen perustan valintojen taustalla. Kurssi on suunniteltu osallistujien oppimista ja osallistamista silmällä pitäen. Keskustelu on tervetullutta ja vastaamme kysymyksiin mielellämme. Yhdessä voimme mullistaa käsitykset siitä, minkälaisia hoitotuloksia implanttihoidossa on saavutettavissa vaativimmissakin tilanteissa. Tervetuloa mukaan oppimaan, osallistumaan ja inspiroitumaan. Mahtavaa. Kiitos. Sen kuuluu teille. Se on ihan käsittää.